Noni. Nyt kuvaa. Moi, haluatko sä niinku vastaa... Okei, se on kaukana. Noni. Pystyykö näitä katsomaan? Hei, se on aivan saatana lähellä. Okei, se on kaukana. 106 vai? Melkein juoksen sitä päin tälläkään. Mä kuulin joku kolahduksen. Missä saatanassa se on? Jimmy, haluatko käydä 123? Oisko se mitään? Se on niinku tuolla. Mene please, Jimmy. Jimmy, onko sulla vessahätä? Jimmy, käykö paskalla? Meikä se seisoo tolle? Ja... Missä on the floor? Se on ihan tossa niinku ihan vitun vieressä. Kato. Mä menen takas sinne 101 on ainakin. Ei. Se... Noin. Kyllä. Kyllä. Ja nyt sä jatkat tonne. Ei nyt... Mä se... Okei, sitten kaappiin. Siis Kuuletko, kun se menee, tulee? Sama! No niin. Mä tiedän, että se tulee ihan kohta tähän katsomaan. You are fucking with me! You are Krisu. Kun se voi tehdä silleen, että se piiloutuu sinne vettä. Leave me alone! Se musiikki kovenee. Let's go. Vittu! Okei, sit se on gay. Ja se on sit silleen, että se hiiri herkästi autoklikkaa, että sä menet suoraan vasemmalle. Jimmy can be heard walking nearby. Onks toi nyt ihan... Ei, vittu!